kasvuyrityksiä on selkeästi erilaisia ja startup-yhtiöitä tarvitaan, mutta sitten kun ne startup-yhtiöt on kasvanut vaikka 25 miljoonan kokoisiksi, niin sitten täytyy sen 25 miljoonan firman kasvaa 100 miljoonan kokoiseksi ja 100 miljoonan 500 miljoonan kokoiseksi ja 500 miljoonan 1,5 miljardin kokoiset. Me tarvitaan kasvua kaikissa koko luokissa. Ja se hieno innostus, mikä on saatu startupeissa aikaan, niin pitäisi siirtää nyt näihin muihin yrityksiin, joissa on ihan yhtä paljon kasvumahdollisuuksia. Ne työkalut ja prosentit ja mittarit voi olla vähän erilaisia, että esimerkiksi startupeissa, kun mitataan prosenteissa, niin kuin, niitä ei voi niin kuin verrata sitten enää, kun mennään 100 miljoonan yhtiöihin, mutta niin kuin Suomi Oy:n kannalla vähän karrikoiden, niin on ihan yhtä hyödyllistä kasvattaa 50 miljoonan yhtiöstä 100 miljoonan yhtiö, kuka kasvattaa 0-eurosesta firman startupista 50 miljoonan euron yhtiö. Ja voin kokemuksella sanoa, että se 50 miljoonasta eurosta 100 tuplaaminen on yleensä helpompaa kuin 0-50 miljoonaa. Ja sen vuoksi toivoisi, että Suomi hattu päässä taas, että enemmän kiinnitettäisiin huomioon myös mahdollisuuksiin näillä alueilla.